Moneymeetin avulla nuoret pääsevät tekemään omasta asuinalueestaan entistä parempaa paikkaa. Mikä tekisi alueesta hauskemman ja miten alueen vapaa-ajan toimintaa voisi kehittää? Keväällä alueen 8-luokkalaiset pääsevät Moneymeet-startti-tapahtumassa ideoimaan vapaalla kädellä parempaa Espoota. Nuoret voivat ehdottaa mitä vain, esimerkiksi festareita, enemmän sohvia koulujen käytäville tai kiusaamisen vastaista kampanjaa. Ei ole hulluja ideoita, vaan jokainen on jalostamiskelpoinen. Vapaaehtoiset nuoret työstävät ideat Moneymeet-työpajoissa toteutuskelpoisiksi syksyn aikana, ja kaikki alueen yläkoululaiset pääsevät niistä äänestämään Moneymeet-äänestyksessä loppuvuodesta. Äänestyksen jälkeen voittaneet ideat menevät jatkotyöstöön, jolloin nuoret ja virkamiehet yhdessä miettivät, kuka tekee ja mitä. Seuraavan vuoden aikana suunnitelmien toteutukseen voivat osallistua kaikki halukkaat nuoret. Suunnitelmien toteutumista voit seurata nettisivuiltamme espoo.fi/Moneymeet.